Manamana. Ensi keskiviikkona on sitten viimeinen, tämän kevään viimeinen Mr. Dynamo Theater 3000 leffaklubi. 22. päivä. Ja aloitusaika on nyt sitten taas palautettu normaaliin, eli pari ovet aukeaa 7:00 ja 7:30 alkaa alustuksen jälkeen leffa pyöriä. Ja nyt olisi sitten vuorossa semmoista keväistä iloittelua leffan muodossa, eli mä osaan ääntää ohjaajan nimeni, jos sinä äänät sen. Joo, siis kyseessä on Luca Guadagninin uusinta versio Dario Argenton 70-luvun Giallo-elokuvasta. Lienee Argenton tunnetuin teos, ja Guadagnini näki tämän hyvin nuorena ja se teki hänen suuren vaikutuksen ja halusi tehdä uusinta version. Yhtäläisyydet versioiden välillä eivät ole kovin valtavat, lähinnä se, että kyseessä on Berliinissä oleva tanssikoulu, johon tulee amerikkalainen nuori naisopiskelija opiskelemaan tanssia ja sitten alkaa tapahtua kummia. Kyllä. Ja siis tosi hyvä leffa. Itse ainakin tykkäsin ihan älyttömästi. Juu, sama juttu. Viime vuoden ihan huippuleffoja. Ja samalla tavalla kuin Argentolla, niin Guadagnini on myöskin kiinnostunut kuvausestetiikasta ja äänimaailmasta. Eli vaikka väripaletit ovat aivan oikeastaan vastakkaiset, niin siihen tyyliin on kiinnitetty huomattavasti huomiota. Ja musiikista vastaa Radioheadin Thom Yorke tässä uudessa versiossa, kun vanhassa oli Synavelhot Goblin, jotka tekivät Argentolle paljon musaa. Jos muuten, me itse tehtiin sillä tavalla, että mehän katsottiin Argenton versio ennen tätä, ja se oli sinänsä ihan kiintoisa kokeilu. Siis Argenton elokuva on hyvin erilainen, tämän elokuvan katsominen ei millään tavalla vaadi sitä, mutta sanotaan, että siinä on ehkä muutamia semmoisia juttuja, jotka avautuu paremmin, jos on nähnyt sen alkuperäisen leffan. Et en nyt sano, että pitää katsoa, mutta se voi olla ihan mielenkiintoinen kokeilu. Joo, jos siinä on mahdollisuus, niin suosittelen kyllä. Joo. Ja siis tosiaan, sit on varmaan tämän kevään viimeinen paneelikeskustelu, johon on mahdollisesti tulossa joku vieras. Tämän kevään viimeiset ilmaiset popcornit. Kyllä. Tämän kevään viimeiset roskapussi pimeennetyt ikkunat, jotka pitää kaiken auringon valo ja lämmön ulkopuolella, jotta voi nauttia vaan leffasta. Joo. Pari screeniä, hyvä äänentoisto. Jos sattuu lämmin ja aurinkoinen päivä, niin unohtakaa se. Sillä ei ole mitään merkitystä, koska elokuvat, ne on se, mikä merkkaa. Se on totta. Joo. Tervetuloa. Tervetuloa. 22. päivä. Manamana. Manamana. Manamana.